No terve! Pistetään jontikkaa etukuormaa ja paikalle. Nyt olisi nimittäin pikku käpsämisiä tuossa pihamualla. Joo, eli tämähän on tosiaan niinkin yksinkertainen, että tässä on nää hydrauliikasaapi niinku ihan pakettina kerralla. Nopeuttaa huomattavasti. Aika puhasta näyttäisi oleva. Ei muuta kuin... No, tuon swappil. Ei muuta kuin siihen. Siinä on nuo ohjuritapit ja sit vaan painetaan. Sinne napsahtaa. Hana auki. No joskus tätä esitellyt, mutta en vissiin ihan äsken, niin nythän tää tässä tullut. Sitten vaan joystickista kiinni ja nyt ruvetaan niinku kääntämään tuota kauha kärkiä tuonne maahan päin, jolloinka tuo painuu tuonne hahloonsa. Noin. Napsahti. Sitten pitää pikkasen vedättää tuolla sylinterillä, jolloin saadaan tämä menemään tänne urraansa, saadaan tappipaikalle. Samaan aikaan kun yrität kuvata, niin ei mennä osaa. Nyt se on varmasti siellä. Etupyörät on vähän ilmassa, niin nyt se on varmasti siellä ja sen tietää siitä, että silloin tää tappi liukuu tänne paikalleen helposti. Noin. Se lukittuu sinne. Sitten toiselle puolelle sama homma. Nyt painetaan tappi paikalleen. Tuolla on tollanen pikku tappi. Eli se menee tosta alahahlosta, sit se käännetään tonne ja tää lukitsee sen, että se ei pääse siitä karkaamaan. Nyt se on paikalla. Nyt sit voidaan nostaa kuormaajaa ylös. Noin. Jolloin päästään nämä tukijalat nostamaan. Tuosta vaan. Ja ei kun ylös. Se lukittuu sinne. Se on siinä. Eli nyt meillä on kuormaaja paikallaan ja ihan käyttövalmiina. Sitten lähdetään käpsämään. Joo, niin kuin näette, niin kevät se vaan tekee tuloaan. Ei mahan mitään. Lumet sullaa aika vauhilla. Tästä silloin tosiaan vähän kauhalla otin jostain polannetta aikaisemmin. Kyllä se sato lunta siihen sen jälkeen, mutta tästä on sulanut jo ihan mukavasti. Meillähän on tässä pihapiirissä just vähän se ongelma, kun ollaan tässä rinteessä. Toki se on tietyllä tavalla ihan hyväkin asia, mutta sieltähän sitä vettä sitten helposti aina ylhäältä päin alaspäin valluu, kun lumet lähtee sulamaan. Ja tuohon kun on tullut talven aikana aina tehtyyn tuota kassaa. Tänä talvena tuo nyt ei komi kummonen nyssäkkä ookaan tossa, kun ei oo niin paljon lunta satanutkaan. Niin. Sitten on yleensä siirtänyt aina etukuormaajalla näitä kasoja ja lumia tälleen, kun alkaa kevät tulla, niin tuonne alamäen puolelle jontikan taakse, kasvihuoneen taakse tonne. Tässä on nimittäin semmonen ongelma, että kun se tästä, jos on iso kasa ja tietysti nytkin onhan siinä nyt lumikasa, niin se melko pitkään mehtää tuota lunta, vaikka on joka paikasta muualta sulanut, niin sitten se on tää pihamaa ihan märkänä, niin nyt on tosiaan aina traktorilla sit siirrellyt. Semmonen juttu pitää vielä testata, että saadaanko Nissani käyntiin, niin saisi tuosta hallin vierestäkin vedettyä, kun tuo hallinkin ovat aikanaan rakentaneet silleen vähän hölmösti, että se on tahtoo olla, että tuolle puolelle halliin se mehtää vettä tonne sulamisvesiin. Mutta ei se sit, kun ne saa siitä vejeltyä pois, niin paljon hallin lattia kastuu.
Joo, siinähän meillä nyt ensimmäinen lusikallinen on kyyvissä. Aika pehmiltä vaikuttaa tuo kasa. Jonakin vuosina on ollut semmonen aika tiukkakin, että on joutunut vähän niinku lohkomaan enemmän, vaan nyt lähtöön nätisti. Siihen laitetaan kirsikkapuskan luokse. Ei nää kaikki. Melkein parempi työntää tonne alapellolle. Mutta tässä on tullut tosiaan pyyntöjä, että voisinko tehdä Jontikasta esittelyvideon. Ihan että hallintalaitteet ja tämmöset kaikki vähän käytäis läpi, ominaisuudet ja näin. Se voi olla, että nyt on kuitenkin uusia seuraajiakin tullut ja sellaisia, ketkä nyt ei ole ihan joka video kattonut. Onhan tää Jontikka ollut tässä parin vuoden aikana videoilla esillä, mutta en nyt ole varsinaisesti tainnut tehdä semmoista videoa, missä olisin hirmu tarkasti esitellyt, että aina joitakin ominaisuuksia ja näin. Ja sitten tietysti jos on muutakin lätinää siinä videolla ollut, niin se voi olla, että on jäänyt sit silleen vähän huomaamatta. Niin tehdään ihmeessä nyt jossain vaiheessa tässä, niin eihän tuo iso homma oo vähän esitellä. Tää on nyt kuitenkin, minä taisin jossain vaiheessa sanoa, että 9 vuotta, mutta 8 vuotta taitaa nyt just tänä keväänä tulla. On ollut meillä tässä. Siirretään tänne alapellolle nyt vähän olla parempi. Kokeillahan miten meidän käy tän Nissanin kanssa suohaako käyntiin. Tässä oli semmonen homma, jotta tästä taisi laturi mennä. Silloin syksyllä, kun tää on Maurin peltoautona ollut, niin vähän silloin temppuili. Me kyllä lataasin silloin tää akku, että siinä pitäisi olla virtoissa. Akku vaan älyssä, että se on pitänyt virran. Oho. Heittämällähän se lähti, ei mitään ongelmaa. Tässä on vaan kesänakit alla, että en tiedä pääsenkö minä tästä montusta pois kahottaa. Onhan meillä hiekkoa, kun otetaan tältä pihaamolta. Aikamoista ripuulihan tuo on. Kautta. Jos tuo nyt tosta sattuu lähtemään, vaikka vähän ottaa lumia, niin näkyy mihin ajaa. Taitaa olla kyllä lasiini juurussa, että et susta joka tapauksessa mitään. No niin, vuotelkoot siellä parempia aikoja, kunhan pihaat sulla. Otetaan se remonttiin, sit laturikuntoon jo kesäksi peltoauto. Jatketaan vähän lumesiirtoja. Nythän meillä on tuossakin vähän tilaa pyörin. Enimmät lumet otto pois. Joo, se pikkusen johonkin kiveen könkyrään vähän tapaas tuossa. Mikä liian. Tää on aina tälleen, kun tää on niinku pikkusen kallellaan, kun ajaa traktorin tuohon. Niin ainahan se vähän on silleen, että ei ihan niinku muutaman sentin päästä ei kehtois mennä
Se ei lingolakka hieromaan siinä, saattaa käydä hassusti, kun se vähän luiskahtaa pyörän, niin traktor jurmahtaa siihen. On siinä joku semmonen kivi kyllä. Lähtisikö ne irti vaan? Ei ne vissiin halua. Minä muista, jäikö se tuohon joku semmonen työkone, mikä meillä oli silloin tuossa, niin taas jonkun tassu alla joku tukihan se voi olla. Se on nyt siinä sitten. Siitä otetaan vielä vähän. Voi vitsiläinen, kun on iä, niin on vieläkin niin saattaa ehkä huomata mikistäkin, niin on vaan vielä tolle aika kähä ja paineessa. Että sitkin on ollut tää köhä. Köhä on ollut sitki. Ja sitten se on tolleen niinku yski, että keuhkolosta edelleenkin noussut limmoa vaan. En tiedä mikä lie nyt virus ollut. Ei oo. Kuitenkin me on tässä ollut monien kanssa silleen viimekin viikolla tekemisissä ja näin, että ei tää nyt mikään hirmu ärhäkkästi tarttuva, kun ei oo muille tullut sit. Ainakaan näin pahana. Joo, siinä mennessä lähti Mauri Rossi hyppyritkin mukaan. Tämmöllä pyörällä se hyppi tuosta. Siinäpä ne nyt ois. Enimmät otettu pois, niin pääsee sit sulahtamaan tää rinne tästä ja kuivuu pihaamaa paljon nopeammin. Tää on se riittisin paikka aina tässä ollut. Silleen sopiva nyt, kun ei ihan niinku ripuliksi mene vielä tää, että on vähän silleen vähän jääs rouvassa tää pihaama. Joutuu kuitenkin aika monta kertaa jumppailemaan tässä ees taas. Semmonen siitä tuli. Pitää tuota halli seinän vierustoa ottaa sitten takahtua, että ottaako tuosta lapiolla, nuo kyllä taittaa sulloa tuohon paikalle. Ja katolta tulloo vielä lisää, niin tää on kyllä niin hankalassa paikassa tässä, kun se tuohon vettä mehtää, mutta ei tule nyt mitään oikein ihmeitä. Tänä vuonna nyt ei onneksi niin paljon tuu. On noihin kanssa aina selvitty. Mutta en tiedä mikä tossa olisi, jos nyt niinku korjaamaan ruppeisi, niin semmonen järkevä. Tonne pitäisi kyllä joku niinku korokesokkeli vallaa. Ja sitten tästä pitäisi hirmu paljon ottaa tästä tätä muota pois ja tuolta hallin piävystä, jotta se pääsisi niinku tuonne virtoamaan. Se olisi varmaan se turha mittaa salaojia tuohon, kun ne kuitenkin jäätyy ja jämähtää. Itse asiassa en muista, siellä saattaa putki ollakin, mutta eihän ne nyt väjää ennenkin. Alkaa sulamaan tuo routa ja polane pois tuosta jääpatja. Mutta semmoset tämän päivän käpsämiset. Kiitoksia teille taas videon katselusta. Pistäkää peukkua, jos tykkäsitte, ja palaamme sitten seuraavilla videoilla. Ei kun mukavaa päivää. Morjes.